Hei, mun nimeni on Petri Antikainen, toimin Tampereen ammattikorkeakoulun laulun lehtorina ja tänään ajattelin antaa sinulle muutaman vinkin harjoittelusta. Ensimmäisenä haluaisin sanoa harjoittele, harjoittele ja harjoittele. Anna itsellesi lupa kuulostaa harjoittelussa myös huonolta, jotta voit kehittyä. Harjoittele sitä, missä olet vielä huono ja tee se aina ajatuksella. Kehitä musiikillisia taitojasi. Ole musikaalinen, opi lukemaan musiikkia ja löydä sitä ohjelmistoa, joka puhuttelee sinua. Kiinnostu myös runoudesta ja teksteistä. Käy tekstejä läpi lukemalla niitä, puhumalla niitä ja ymmärtämällä niitä. Älä koskaan korosta niitä merkityksettömiä sanoja. Salli itsellesi virheitä. Jokaista onnistumista kohtaan on vähintään noin 10 epäonnistumista. Mitä enemmän epäonnistut, sitä enemmän onnistut. Harjoittele esiintymistä. Sitä kaikki suuret esiintyjät ovat tehneet todella paljon. Järjestä konsertteja ja esiintymistilanteita mahdollisimman paljon itsellesi. Kuuntele paljon erilaista musiikkia. Tiedä se, mistä pidät ja mistä et. Kuuntele musiikin suuruuksia ja opi heitä. Tee paljon työtä säestäjän kanssa, harjoittele ohjelmistoasi. Ja sitten lopuksi, kun teet musiikkia, koita löytää siitä se omaa totuutesi. Vältä sellaista hahmojen esittämistä, sillä sinä ihmisenä olet aina mielenkiintoisempi kuin joku muu hahmo. Hyvää kesää!